olisi 12 luukku tiistai, ei kun maanantai. Morjes, morjes. Se olisi 12 päivä maanantai. Ja tässä luukussa nyt olisi tarkoitus tehdä riisipuuro. Tässä on nyt esivalmistelussa ollut riisiä aika pitkään koko päivän käytännössä. 2 desiä puuroriisiä ja 2 desiä vettä. Vähän likoamassa tossa noin. Sittenhän me tarvitaan kattilat. Se ei ollutkaan tuossa kattila, mitä mä tarvitsen. Niin, se on hävinnyt. Tämä kattila kaapissa. Tämmönen pinnotettu kattila. Pannaan pienelle lämmölle ja pläräytetään nää tänne lämpiämään. Sitten vähän odotellaan. Tää on tosi mielenkiintoinen luukku varmasti. Mut kommentoikaapa sinne, että teettekö joulupuuroa, riisipuuroa. Ja onko sillä joku historia, minkä takia sitä tehdään ylipäätään. Laitetaan täysin, että saadaan palaamaan varmaan pohjaan tää sitten. Pannaanko me odotellessa vähän suolaa tähän? Maitona olisi tätä tämmöistä kiehumaitoa, mitä ei pitäisi pystyä polttamaan pohjaan, mutta en kyllä mene takaamaan sitä. Helppo keittää, vaikea polttaa. Noinkohan. Onko mulla oikea levy päällä? Nyt alkaa vähän nousta höyryä. Pitäisikö valmistautua laittamaan tuo maito? Laitetaan pikkasen. Thank you.
Noin, nyt meillä on kaikki maajut siellä. Se ehkä kannattaisi olla jotain oheistoimintaa. Voisi samalla tehdä. Tämä on pikkasen tylsää tälleen, että tehdään pelkkää puuroa. Pitäisikö lähteä käymään saunassa tässä välissä? Tämä menee oikeasti editoidessa, niin on tehty luuppina tämä. No ei oikeasti. Kohta taitaa kiehahtaa. Onko meillä manteleet? Hap. Annanko pistoasi pähkin? Pannaanko manteli laskuun? No mä nyt ajattelin tässä joutessani etsiä ne valmiiksi. Missäköhän niitä mahtaisi olla? Tänne aina pitäisi ruokaa tulla tekemään, sitten ei kerrota missä asiat löytyy. Tämmöstä tää on. Haluatko jo kohta vinkata, että missä ne on? No, täällä oli vaan jotain mantelilastuja. En mä löydä manteleita. Pitäisikö laittaa kasjupähkin? Nyt alkaa olla jännää. Tää kiehuu ihan just. Valmistaudutaan pistää liesi pienemmälle. Se saa siinä nyt kiehua tuolla kutosella. Mä lähden käymään saunassa. Nyt on saunassa käyty ja tämähän on sillä välin valmistunut. Ja joku tonttu on käynyt laittaa levyjä pienemmälle. Tontut on käynyt laittaa levyä pienemmälle ja joku tonttu on löytänyt manteleitakin. Ja siellä oli vissiin jo laitettu etukäteen niitä muutama. Nyt siellä on ainakin riittävästi niitä. Meinä se olla koko. Meinä se olla koko. Kamera tuolla puurossa. Pyllykin rupisi. No täällä on yksikin kattava kakki ja nyt on lattialla, mutta sitä ei voi nyt kuvata, kun se ei ole kuvauksellinen. No, meinas. Siinä on iskä iltapala. Tossa muuten pinnassa näkyy. Tossa näkyy kaksi mantelia pinnalla. Lopeta, Ellu. Me varmaan lopetellaan nyt tähän tämä luukku. Mä pääsen saunan jälkeen, ei ole mukava laittaa pipo päälle ja pipo päähän ja pitkä. Au! Puree varvasta tuolla. Jees. Palataan seuraavassa luukussa asiaan. Moikka!